Jaha, ja taas tilanne päällä, nyt on... Kello on 9:30 aamulla, lisää viinaa. Soiko sun puhelin? Soi, mä nyt ehdin, kun mulla on viinat kesken. Joo, siinä meni loput viinat. Mä haluan lisää viinaa. Meno on kovimmillaan, Peltonen vähän lahattaili tos äsken. Hirveet ryydit tos maassa. Täällä on meno kovimmillaan. Täällä on korkattu jo. Peltonen keräilee tuolla. Sano hei kameralle. Vitun läski. Ja 2 sankaria nukkuu täällä autossa, kun itse oma telttani oli vähän mitä on. Koppaan jo tossa kunnossa. Täällä on pari lisää näitä. Tupella taas äiti soittaa. Sano hei kameralle. Sano hei kameralle. Hymyilet silleen kivasti ja sano hei. Hymyilet kivasti ja sano hei. Kiva. Häh? Kaikki viinat on teltalla.